Joo, hyvää iltaa kaikille taas. Se on lauantai viikonloppu. Näin on päässyt käymään, mutta joo. On niinku taas pirttejä oloja tosissaan. Ja siinä näette auto, mihin jäätiin viimeksi. Ja tänne on jatkettu tosissaan kasaamista. Hei. Eikö se oo ei se joo? Kun äijä vaan kuiski, niin mä en tule kuule mitään, kun ne hiljaa puhuu. Elikkäs. Nyt siivottaa näitä vähän tästä pois ekana, niin saahan tuo... Tämä melkein kyllä viimeisteltiin viimeksi, eli periaatteessa nyt laittais vaan tuo... Tuo osa, niin saa renkaan kiinni. Meillä on nyt tavallaan auto etu- ja takapäät valmiina. Se on jo periaatteessa niin hyvä edistys. Mikä on mikä laaha, niin on tuo moottoritila, just se niin on tosi nyt paljon jäänyt jälkeen. Noin. Sitten piti katsoa myös näitä auto-antenneita, miten ne näyttää tässä. Minusta kaksi antennia näyttää tosi niinku tyhmälle. Saanko mä kumpaa? Kavanko näissä niinku... Tai se on niinku... Ei siinä on niinku puolta merkitty, mutta... Niinku onkin nuo antennit vähän niinku... Tulee meille niinku joku muu kuin auto. Kahtokaa nyt tuota. No on niinku niin vanha aikaisen nuo antennit, ei nuo käy yhtään. Joo, ei laiteta ollenkaan niitä. Mutta joo. Torissa nyt pitäis laittaa... Moottori joo. Moottori hommia niin sanotusti pitäis tehdä ja... No mekin nyt vois laittaa nuo ovet kiinni. Tämä siis siinähän minne tuo auto näyttää sitä sivusta, kun se sivu on melkein valmis. Ja muutenkin sitten unohin laittaa viime jaksoon nuo... Nuo kaaret myös unohin laittaa. Ne on niinku täällä. Nuo pitää laittaa kohta kiinni. Niistä sehän yhdistyy tähän sitten. Mutta sekin sitten pitäisi melkein maltaa keltaisella. Onko se sitten taas liikaa, kysymys kuuluu. Mutta katsotaan kohta. Arjoukkiin niin kuuluu niin hiljaa, että mä kuulen mitä vaikka se on täysillä. 8 vuoden takaa. Joo, mutta sitten vaan työkalut käsiin. Käsi ja esiin. Nyt on nyt kymppikö toi nyt oli, taisi olla, joo. Nyt voi niinku sanoa, että ollaan aika lailla puolivälissä auton kanssa. Tästä nyt ei ole kovin pitkä matka enää. Jos vaikka nyt sähköt esimerkiksi skippaa, kokonaan skippaa, siis on aika nopea. Ollaan sitten yli puolen väliin. Olen myös niinku miettinyt sitä, että osa niin hyvä, jos auto niinku toimisi. Niinku. Ja voisi niinku laittaa just niinku tyhjäkäynnille ja vaikka ajaa jonkun niinku pikkumatka. Ilman, että se niinku leippoo kiinni tai että se niinku ei toimi. Rear lefti. Joo, se on tänne. Eikö tosiaan sähän, että nuokin niinku ei yhdisty kunnolla ees. Sehän niinku menee tolle vituilleen. Tuohan ei ole yhtään hyvälle. Katsotaanko mä alettaan tuo keltaisella. Ja ettehän tulee myös samanlainen sitten. Onko niinku liikaa? Tietenkin tuon rengas näyttää rumalle, kun sen vanteet on huollossa. Ja sen vannekki hyvä, niin se voisi aika paljon muuttaa ulkonäköä sitten periaatteessa. Mä uskon, että toimii. Eli toimii niinku jotenkuten toimii tuo systeemi. Tai kun mä tein nämä fenderin tuohon kiinni, kun tuossa on tuo aika tiukalla. Ja sekin testataan äkkiä. No, ottakaa tuo oikea, vaikka tässä ottaa vasen. Okei. Okay. Tätä laitetaan tuonne front lefti siinä. Mitä niinku tämä nyt yksi polikone on valmis, katsotaan miten se näyttää sitten. Paikka vastaan neljättä kertaa onkin mukana, niin kyllä Ilpo ehdottomasti kilpailee täällä hyvistä sijoituksista. Joo. Edelleen jos tämä meiltä ottaa ihan ok. Vielä monta elementtiä kuitenkin puuttuu, niin ei voi vielä sanoa varmaksi.
Nyt lyömä tuon Fenderin kiinni, vaikka se on huono laittaa tässä kohtaa, mutta olen laittanut silti, kun laitettiin tuohon kiinni. Ei tuossa mitään ollut, se oli kuin valo. On ollut mukana tiettävästi ainoana kilpailijana niin. Kaikilla alivieskan suunnistuskarnilla. Pelle saa, kun nuot ei yhdisty. Toivottavasti sitten liikaa sekin. Vanha. Tietenkin on niinku tämmönen pirkkaversio, mutta se niinku... Hyvä se niinku yhdistys toisissa ja niinku olisi niinku semmoinen... Ne kuuluis tavallaan yhtä, niin kuitenkin näyttää tässä kyllä me tähden niin, että rako täällä on. Näkö se kuin niinku askarrelu iten nuo. Otan takaa päin, oho, terve terve. Joo. Onko nyt mielenkiintoinen systeemi tämä on? No kyllä voi sitten aina niinku tietenkin purkaa pois. Ja niinku hiiren klikkauksessa, että ei oo kovin vaikea. Nyt tässä on miettinyt, että mä autokin nyt ruosteessa, niinku nähdään tästä. Tää auto on ruosteessa, ja meitä me ottais tota... Korjaa joku metallihohto väri musta tuohon. Siltähän mä saan niinku paremmappä niinku tämä. Niin sehän samalla se ruosteen muistin mukaan pilottaa, kun se on aika hyvä sitten muuten se. Mä oon lähtenyt Fenderin tänne toiselle puolelle kiinni, tämä tulikin paljon valmiiksi sitten samalla. No, levikässä on tällaiset tämän loppuun. Sitten tuonne sisälle aloitetaan vähän konetta. No, kyllä no, se on perse, kun sitä ei hirveästi voi modata. No, varmaan se lohkon maalaa mustaksi. Ja sitten tämä muuten, tämä on niinku mielenkiintoinen, mitä mä tälle teen. Tuo on tavallaan niinku tommonen... Huulispoileri liikattuna. Vähän niinku alahuuliroikkus. Ja niinku tavallaan se kuuluu niinku tähän. No siksi tavallaan se olisi niinku hieno, mutta katsotaanpa nyt. Jos tämä on keltainen, se on, onko se sitten... Sitten pääsit omalta mustaksi. Pärässä on nyt pakko olla keltainen, koska tämä yhdistyy tähän, niin se on pakko olla keltainen. Se olisi ruma, se olisi musta. Ja sitten pitäisi malta tuo mustalla. Sitten olisi niinku etuotakaan puskuli samaan päin, niin se on niinku siinä mielessä hyvää. Okei. Okay. Nyt pitää tähän laittaa maali, että mä varmasti olen laittanut molempiin samaan sävyyn. Se oli eri sävy. Joo. Okei. Okay. Onneksi maalasin noin sitten. Tuossa oli kaikki kiinni, laitettaanpa nyt loppuun nämä. Saanko ne niinku pois vaan niinku ottamalla? Saa. Et se ei niinku liimaa millään pikaliimalla kiinni noita. Niinku nyt nähdään, et se nyt yhdistyy, kun se niinku loksahti tuonne paikalleen. Tuo on niinku hyvää. Sitten katsotaanpa nyt, vaikka tämä maalattu niin... Harmiko nyt, eikö mitään mitä sen maalas? Mulla pitää olla musta. Eikö ei oo musta maali? Se varmaan maalistu tuota rengasta vahingossa. Pensatankkia, noin. Ja tarvitsee, että ei saa tänne mitään tämmöstä niinku takaspoileria, mikä yhdistys niinku tuonne niinku etteikin yhdistyy. Eikö se mukaan oikeesti oo? Miten toi niinku näyttää niin oudolle, hei? Eikö oo jotenkin oudon näköinen? On tämä niinku tuninkin miehen elämä kyllä tosi rankkaa, huhhuh. Tämä joutuu miettimään, että käykö se ja mille se näyttää, ei saatanaa. Nyt jos vihjaa auto niinku värjäyksen, se maalaa nämäkin kaikki mustaksi. Nimittäin maalataan sitä keltaisella uudestaan itse. Eikö ei se välttämättä muuten maala, kun ei kuulu runkoon niinku vakioon, niin ei se välttämättä maalaa niitä edes. Konepelin värikistö on askarruttanut osaa katsoja, niin se on varmaan sitten niinku... Niinku todettu, se on varmaan musta. No keltainen konepeli tuo, niin se on aika härski. Totta.
Eikö voi laittaa? Voi. Noniin, nyt tuo konepelti, kun se on tuo skuuppi, se antaa hyvää tämmöstä asennetta. Nyt eikö näyttää eestä hyvälle? Laittaa se on valot kaikki. Esimerkiksi tämä auton vahvuus on niinku eestäpäin kahtominen. Takapäin niin tuo on vähän... Niin ja näin. Takaa näyttääkö se vanha mummo. Rollatonin kanssa. Koska veltti joku mummo eillä. Tää takana siis. Nyt tämä eestä näyttää kuin joku nuori neiti tässä. On vähän niinku kaksi tämmönen... Kaksipainen auto. Kaksi puolta tälle. Joo. Maali tänne nimittäin. Musta maali. Biisikki on kyllä nyt saatana hyvää. Tätä radio ihan tähän viereen. Katsotaan miltä tämä näyttää, kun on tämmöinen kiiltävä musta. Se on hyvää. Tämä on sitten keltainen. Tulee siihen kylkeen kiinni. Pystykö muuta maalaamaan? Tulee sitä öljypohjaa voisi maalata, kun se on tuossa kuitenkin... Mutta ei pysty, voi saatana. Ei varmaan muuta pysty maalaamaan sitten vai. Oliko joku... Eikö... No tuo tietenkin tuon pystyy maalamaan tuon kyllä sen tien, mutta onko muuta? Ai tää on liian matalaa. Katsotaan, niin se näyttää hyvälle. Periaatteessa voisi olla keltainenkin tuo koppo, se kuitenkin tuo nyt... Eihän meillä ole, me voitais kyllä ostaa GT-koppa, tai hakkea se GT-koppa tuohon. Nyt se GT-koppa on vähän hieno, koska yksityiskohtia. Ja voisi jopa laittaa sitä, onko se voisi laittaa keltaisella sen kopaa. Se kuitenkin mä paistipaino tulee päälle. Eikö ei tule, kaksi on tuo... Tuo. Tämä on kisakaasari. Tähän ei tule sitä paistinpannua päälle. Pitäisikö miettää, että mä tulen tänne kylkeen. Tuo koppa keltainen. Sehän näyttää hyvälle. Sitten mä oon täällä sivussa pikkuinen semmonen pilke myös. Niin joo. Mutta meidän pitää sitä ensi jakson kyllä lähteä niinku viemään tämä. Niin saadaan se ratti. Joku muukin tuolla oli sitten. Sitten tsekataan, onko vanteet tullut jo. Korjaamalla yksi ollut se GT. Juttu, minussa oli siellä korjaamalla. En taas niinku muista, mutta oletan. Siellä se on. Nyt laitetaan se muutama osa kiinni. Vaikkei juuret yllä pohjaan. Noniin, mene nyt saatanaa. Ei. No se jäi tuohon yhtäkkiä kiinni tuohon, joo. Hyökalut pikaaseen. Taisi olla vitoin. No eipä ollut tietenkään. Eikö me oltiin väärin, joo. Olihan se vitoinen, eikö mitään vittua. On se, joo. Ei juuret yllä pohjaan. Pohjaan palannut juuret, ei palannut pohjaan. Noniin. Ja se on vaivaa, saatana. Mene kiinni. No, ei saa kuulu tähän, pakkohan se on tullut tähän. Eikö meillä puuttuu se tappilla, ei se tulekaan vielä. Tulee tuo crankshafti vai mikä se on täällä tämä... Just tämä... Kierrotanko. Mähän tähän paljon tulee semmoinen bearingi. No, nämäkin on taas niinku... Tästä mä en tykkää tästä kasauksesta nyt, tämä on liian normaali. No tuulos on hauskaa, kun se on tavallaan uutta mulle periaatteessa, vaikka onkin vanha. Katsokaa miten hieno tuota, kun katsotaan tästä. Se näyttää oikeasti hyvälle. Mutta tavallaan nukkuu tuossa. Ei ole valoinen, silmät on kiinni. Nyt tavallaan, jos ensi jakso mennään kylälle, niin me voit hakea sitä männätkin sitä korjaamolta uudet. Ja hyllyssähän ne uudet männät. Mä en nyt saa jää, mitä nyt on laitettu tänne, mutta
Mä en nyt vois laittaa uudet. Jopa kansipaavi ottaa sitä niinku hyllystä myös, tuli tätä uuden. Ja se pitää varmaan pitää tosta irti ekana tosta. Tai niinku autolla tulla ajamaan joskus tai käynnistämään, niin se on sitten parempi, koska se on niinku just venttili tämän nyt vaihdettu uudet suoraan. Niin se ei välttämättä leivo heti kiinni. Eli joo, tuo käytetään tuohon, että se antaa se ostaa meidän sitten. Ai vittu, joo, ja moottori paskalle, no niin. Se hajous. Se pitäis mennä tähän, mutta ei mene vieläkään, miksi? Eikö tuon kytki? Mitä hittoa, tässähän se on. No niin, hyvä minä taas. Mutta musiikki vähän muuttunut huonommaksi, mutta... Minkäs teet, kyllä tämäkin menee paremman puutteessa. Noin. Sitten tulee itse kytki. Tämäkin olisi voinut kyllä ostaa uuden. Mutta kuitenkin, kyllä se kytkin kestää. Nimittäin viime saveissa satsumassa meni kytki ihan rullalle, niin kyllä se kestää. Kyllä se kestää, joo. Miksi oli vaan paska tuuri? Mä en nyt ymmärtää kytkimekin toimintaakin. Monesti kun saat autoon, se toimii ihan niinku loputtomiin. Sitten välillä saattaa jotain melkein heti saattaa kytki mennä paskaksi. No joo. Tämän jakso päättyy melkeinpä tähän. Se on viimeisesti kahvitkin kuppi just jäähtynyt. Eli ihan kylmää kahvia. Hyvin saatana. On kummakan ottaa niin kuuman kupin tähän viereestä, nauhoittaa nopeasti, niin se on juomatta kahvia, se on kylmää. En ymmärrä, miksi tämä itse voisi niin juvata samalla. Se aina jotenkin unohtuu. Mutta noin, että vettä rööki, tuo ressi. Palkki on arvostavaa, kun tässä tekee töitä, niin stressaa vaan tuo auton tuunnaus oikeesti. Patikoikin ihan tänne äijän, jossa on tehnyt pitkää päivää. Joo. Ja palauttaa huomenna taas, eli sunnuntaina sitten. Siihen asti niin hyvää yötä ja näkemiin. Ai että kun on...